Polvileikkauksesta on nyt 6 viikkoa, niin on aika vähän päivittää kuulumisia. Mä olen leikkauksesta saakka tehnyt polven liikkuvuusharjoitteita joka päivä ja viimeiset 4 viikkoa fyssari suositteli tekemään niitä vielä 3 kertaa päivässä. Ja miehän yritin parhaani mukaan. Ja oli kyllä työmaa. Tuntui, ettei mitään muuta kerennyt tekemään kuin jumppaamaan töitten jälkeen. Mutta se kannatti, sillä viimeisimmällä fyssarikäynnillä oli liikkuvuus palautunut niin hyvälle tasolle, että sain jättää liikkuvuusharjoitteet pois. Ja sain siirtyä kuntosaliharjoitteluun ja luojan kiitos, tässä riittää vain 2 kertaa viikossa. Ja mitään polvelle vaarallisia harrastuksia en saisi harrastaa, niin kuin esimerkiksi laskettelua, joka on kyllä tosi harmi, kun on aika lupaava tuo lumitilanne näin alakotalavesta. Mutta kelekkailla aion, se on ihan 100 varma homma se. Ja jos haluttaa nähdä, miten tästä polvesta saadaan uudelleen ehjä, niin jää seuraamaan meidän tiliä ja ota vaikka YouTube-kanavakin haltuun, koska me postaan sinnekin välillä videoita ja mulla on jo siellä ennestään leikkausta edeltävältä ajalta niin polven kuntoutusvideo, niin käy kattoo se, jos et ole vielä nähnyt. Morjes!